Sakusavolainen joukkue palasi tänään harjoituskentälle ja huomenna vastasi jo Ilves. Minkälaiset tunnelmat joukkueessa oli? Ihan mukava, että saatiin pitkästä aikaa niin koko porukka kanssa, kun oli aika paljon niitä poissa oli viime viikolla, että maajoukkue tapahtumissa. Ihan mukava treenit oli. Tosiaan maajoukkue tauko ja itse pelasit 90 minuuttia U20 maajoukkueen kanssa Färsaaria vastaan. No. Minkälainen maajoukkue tauko itsellesi oli? No kyllähän siinä tapahtumia riitti niin sanotusti, että matkustamista ja näin pois, mutta kyllä sitä muutaman päivän keresi isimminkin ottaa. Että ihan mukava tauko. Tosiaan sulla nyt pelipaikassa on tehty tuota oikeita puolustajaa. Kenenkä idea se oli ja mitenkä oot viihtynyt? No Honsu ideahan se oli, että se Jiri Loukki tuli siihen ja sitten se puolustajilla vähän pyöri siinä vähän joka suuntaan, että vaeltiin pelaajia. Ja sitten taas olla mikäs Mifkiä vastaan taas olla se eka peli just siinä, että siinä tuota oli vähän kolhua ja näin muilla pelaajilla, niin sitten testattiin siinä ja siihen sitä on jäänyt sitten. Kun oot sinä pelannut, niin minkälaisia haasteita siinä on ollut ja missä taso onnistunut? No haasteita ehkä, no mulla on välillä ollut peli alussa tietysti vähän hankalaa, varsinkin se ensimmäisessä pelissä oli vähän hankaluuksia siinä, että hahmottaa, että mitenkä rohkeasti uskaltaa lähteä mihinkäkin tilanteeseen vai ottaako muutaman taka-askeleen. Että siinä on ollut vähän hankaluuksia ja sitten tuota, ehkä vähän liian jopa safetyä pelannut vähän silleen, että ei ole uskaltanut oikein hyökkäyksiä niin paljon lähteä vielä, että olen vaan miettinyt, että jos se puolustuspää nyt ensin sai kuntoon. Tosiaan pelannut aika monta pelipaikkaa ja tiistä vastustaja Ilvestä vasta jopa maalivahtia. Mitenkä se noin henkisellä puolella on aina tuntuu vaihtaa sitä pelipaikkaa joka kerta ja onko se niinku vaikea sopeutua se uuteen rooliin joka pelin jälkeen? No tosiaan aika monta ollut ja kyllä se sinänsä haastavaa on, että kun ajattelee, että se pelipaikka vaihtuu, niin tietysti vähän muuttuu aina se, että mitenkä siinä pitää liikkua ja sitten joskus monessa pelissä on ollut silleen, että on kahdella kolmellakin eri pelipaikalla ollut jo pelannut, niin siinä vähän ajatuskin menee välillä jo lukkoon, että okei, nyt mä pelaan tässä laajassa ja nyt sun laitapakki ja sitten on ollut keskikenttää, niin kyllä se välillä on vähän ajatuskin menee jo solmua, että mitenkä sinne liikkeelle. Huomenna tosiaan vastassa Ilves ja Ilvekselle 10 tappioita putkeja, on se kaikissa ollut mukana, niin minkä takia se Ilves on niin vaikea vastustaja kutsussa? No se on hyvä kysymys, että ei, mä en nyt oikein osaa sanoa selitystä siihen, että miksi ne on käynyt niin kuin on käynyt. Se on vaan jotenkin ne pelit on ollut vähän sama olosia aina, että vieraissa ehkä ollaan oltu me vähän ottavana osapuolena välillä ja sitten se peli on kuitenkin kääntynyt niille ja sitten täällä kotipelissä taas niin me ollaan oltu ehkä vähän enemmän niskan päällä, mutta sitten se on taas aina vaan jotenkin kääntynyt Ilvekselle, että se on jännä asia kyllä. Sanopa loppuun sitten myyntipuhe, minkä takia ihmisten kanssa tulla huomenna peliin ja miten se Ilvesputki käännetään? No rohkeasti vaan tänne stadionille ja saadaan pitkästä aikaa nauttia sitä Ilveksen voitosta. Näillä puheilla.